Kokeillaan. Meillä on niin paljon matteja vielä. Rumpi tää iso. Tämä vitun iso. No siihen katolle pääsee ländäämään, niin se on meta. Tilteli meta. Meillä on neljä peli. Joo. Mikä tää on? Tää on neljäs peli. Enää tuntia, otetaan haltuun. Rumpi tulee niin satanasti jengi. Ei vittu. Tää on niin RNG tää vitun Trumpi. Diiltä sieltä. Mä taasin tähän. Tulee se Trumpi ketään. Mitä? Voi vittu, takasin 275. Hei, tulkaa mä! Motoria. Mitä nyt tänne tuu? Tänne jeesi, alas jeesi. Jugo. Jugansa ja Mitro täällä. Voi saatana! Siis vittu mä takasin neljää jätkää ihan oikeesti dessuun. Okei, vittun täällä, saatana! Miten mulla voi käydä näin nyt? Miten? Miten? Miks sä pitää mitään kun osat dessaa? Mistä takään viis jätkää? Miks ei kukaan? Hiilaa tässä kolmosessa. Kakkosen portaissa. Vittu mul oikeesti vittu mul sulaa. Kakkosen ja kolmosen portaissa. Tai ylös hiilaa tuu. Motori lähti. Vittu mä finissaa. Ota ove. Ei se toi. Mitä vittu? No niin, ja vittu Osmo tuli sieltä, saatana. Missäkin? Siis noin kaikilla oli... Kaikki tiin. Tai haulina. Noin kaikilla oli sitten vastaan. Mongraalikin oli vittu. Mitä vittua nää kaikki täällä? Mulla oli pelkkä dessi. Ja sit mä vedän sieltä... No niin. Siellä oli saatana kaikki vittu... kuuluisuudet. Niin se liikkui semmosessa kunnon junassa, mä menin sinne alakertaan, oli kaikki neljä siinä alakerrassa. Miten noin kaikki oli haulikot? Voitte sitä kertoa, miten noin kaikki oli haulikot? Meni rassi. Kunnon vitun kanajonossa ne liikkui. Ammui yhden tiputtaa, niin sieltä tulee kolme lisää. On ne tradeit siihen. Vitun nössettua ja... Ei toimi. Jokainen ollaan eri talossa, ei se toimi. Mä oon tehokkuun se. Niin oli kaikilla. Me oltiin kahdestaan siin. Miten kaikilla oli aseet? Mitä vihuilla oli nää aseet? Ottaa sitä vitu isoa pojoo. Toi Hilteri on vaan niin vitu RNG, on nää vitun perseessä ländää tos. No on niin vitu RNG vaan. Siis noi on, kun noi ammattilaisia, noi hyviä pelaa, niin niillä on hyvät lootitkin. Silleen se on se on totta kyllä. Miten ne on niin hyviä, sitä mä ihmettelen. Saasin tää motori vittu paskattu, se riittää. Täällä on paskattu, mut siis. Noni. Niitten Mitro ja niitten peli meni siihen. Mennään uudestaan. Siellä oli Gonguer, Secret ja Atlantis. Secret Mitro, joo.